Terve Arsi Tikkanen, täällä Pekka Luodeslampi. Kyllä, ja minulla Arsenkään on sen syvät osoittaa sinun äärettömästä kärsimyksestä. Olet kyllä tehnyt yli-ihmisen ylisuorituksella. Todellinen tosimies, kun olet kestänyt tuommoista kärsimystä, se harma kestää, se on aivan uskomatonta. Mutta mä haluan Arsen taas sinulle toivoa. Toivoa, mikä ei ole henkilössä, ei uskonnossa, ei tieteessä, ei filosofiassa, ei itseavussa, ei missään, vaan todellinen apu. Niin se on Jumalassa, Herrassa Jeesus Kristuksen Jumalassa, joka Jeesus Kristus Jumala, joka kuoli ristillä synteen tähden. Kuoli aarattelussa kolmantain päivän kuolesta kirjoitusten mukaan, kyllä. Ja Jeesus Kristus antaa ikuisen elämän niille lahjan niille, jotka pyytää, jotka ottaa pelastuksen vastaan. Jokainenkaan huuttaa Herran nimeä pelastuu. Usko, herrat, mitä minä olen tehdä pelastus? Usko Herran Jeesus Kristuksen, niin sinä pelastus. Arvostan tämän, että uskon kautta ei töistä. Jumalan lahjassa on, että yksikään kerskaisi. Kyllä, arvostan. Kyllä. Niin on niin yksinkertaista. Pelastus on lahja, jonka saa pyytämällä. Arsi, mä tiedän, että se on ihan hirveet kivutanssi. Se on ihan kauheeta. Mä en tiedä, että häviikö ne koskaan maan päällä, ei vaan ei tunka häviämään, mutta mä pyydän sanoa, että Herra Jeesus Kristus vastaan pelastajana. Koska sitten niin kuin, asiat on niin kuin turvassa ja kaikki on hyvin, se pääsee taivaaseen ja muuta. Ja Jeesus Kristus joka päivä turvana ja ystävänä ja tukena, ettei koskaan tätä yksi aina jollekaan, kun voi puhua ja miettiä ja viettää aikaa. Nimittäin tosiaan, kun sanotaan näin, että kaikille kuulijoillekin, että se mitä Arsi kokee nyt, niin se kun ihminen menee helvettiin, niin se on sitä samaa, mutta vielä pahempana koko ajan ikuisesti. Ja sitä, että miten kukaan ansaitsee helvetin, onko varastanut tikkarin kaupasta. Mä sanon, että kaikki ihmiset, kaikki on syntynyt Jumalan kunniaa mailla, kirkkautta mailla, kunniaa mailla. Ja synnin palkka on kuolema, näin poispäin. Että jo ihminen menee sen takia helvettiin, kun jotain Jeesusta Kristusta vastaan henkilökohtaisen pelastajana. Se on se epäusko. Jeesus Kristus kuoli ristiankensa, maksoi kaikki synnit, lahjastuksen saa lahjaa, sitä ei voi menettää. Papasta päivässä on, milloin on lähdetty kastamaan, on lähdetty kastamaan sanan evankeliumi. Pelastusta ei saa siis kasteella, ei ehtoollisella, ei töillä, ei hyvillä ajatuksella, on hyvä ihminen katumuksella, ei millään se on lahja, jonka voi ottaa vastaan. Kukaan ei voi vetää sitä isää kädestä pois. Eli pelastuksen saa lahjana, kun ottaa pelastuksen vaan vastaan. Mullekin elämässä on ihan kauheita kärsimyksiä, ei niin kovia kuin Arsilla, mutta melkein Arsilla on, niin mulla on hirveitä kärsimyksiä. Mulla on tortensuun, mä oon keskuselmässä on keitoshäiriö, ja mulla on pahimmillaan ollut semmoisia kipujakin, että ei ole mennyt aina ulos, kun takin paino on tuottanut niin paljon kipua, ja kaikki muakin on kaikki tuulenvireet paleltanut ja muuta, kun jos kun kävelee ohikin, niin on paleltanut mua. Vaikka tuntuu joku tuuli tuollaista lääkärin takista. Ja sitä kipua tehnyt on kaikki, mitä kaikkea, ihan älyttömiä kärsimyksiä, joita on mullakin ollut. Pahimmillaan mä pystyin 20 minuuttia olemaan niin pystyssä. Itse mä joudun mennä. Mulla oli kovat kivut, mutta pahimmilla oli huimaus. Mulla oli niin kovat huimaukset, että 20 minuuttia putkeen pystyssä. Sitten mun piti mennä maata. Ja sitten mulla pyörrytti niin paljon, että pää meni punaiseksi ja sängystä levitoi. Ja sitä jatkuu uudestaan. Aina 2 minuuttia vaan pystytään alle ja sitten takaisin makaamaan. Ja ei pysty mitään tekemään, pysty pistämään hanskaan, kun mä en pysty koskemaan. Siitäkin tuli kivut. Ynnä muuta. Se oli hirveän rajoa. Jalatkin oli joskus niin kipeät, että ei pysty seisomaankaan pesulla ja muuta. Huuti vaan lihakset kramppasivat kourista ja päälläntyivät tyynestä. Osa oli lääkkeisellä sairauksessa, vaikka mistä oli rajoa menoa. En pystynyt syömään muuta kuin 3 lusikkaa puuroa pahimmillaan kerrallaan ihan 60 kiloa aikana ja sanoo vaikka minkälaisia vaiheita on ollut sairaus. Arsi, mä pyydän sinua, ota Herra Jeesus Kristus pelastajana vastaan, ota Jeesus Kristus pelastus vastaan, se on henkilössä ja jää ketään pois, joka sinulla on, siinä on toivo, siinä on elämä. Mäkin muistan, kun mä makasin sängyssä sairaana, niin mä mietin, että mä olin se toivo Jeesuksessa. Mä olin ottanut Jeesuksen, niin se on 2010 vuonna. Maaliskuussa Jeesus, Herra Jeesus, jos tuli hoidakkoon pelastus on kaikki se, mitä kuuluu pelastamiseen, aamen. Niin mä tätä pelastuin helvetin, sain synnit anteeksi. Niin se oli niin mahtavaa, että sitten kun oli pelastunut, niin suuri Jeesukseen, kun sairaukset tuli uusia, mutta tuli kauheita kärsimyksiä, kun lääkitys lakkasi soimimasta, niin oli tietysti niin tuki ja turva. Niin tietysti se oli mahtavaa, tietysti. Niin tämä paraninkin sitten myöhemmin, kun oikealla lääkityksellä on treenää Jeesuksen, ennen kaikkea Jeesuksen armosta ja voimasta ja parannuksesta. Arsimme toivotan sinulle kovasti tsemppiä, jaksamista ja muuta. Aina on toivon, minäkin olen parantunut tuossa, että keskusemmasta on keinosäädettömyyttä kuntoa, että mun nyrkkävilläkin näkee, että kyllä nyrkkiviuhaa pystyy tekemään vaikka mitään, niin kun säkin Arsimme voit parantua. Kyllä paranetkin joka tapauksessa, kun otat Jeesus Kristuksen vastaan, niin ei tule päivänäkään, että yhtään kärsi, joka tapauksessa. Että kysymys, että ikuinen elämä on jo nyt sitten, kun ottaa Jeesuksen vastaan tuossa, että elämä on niin höyrysen haihtu, että kukaan ei tiedä, mitä tulevaisuudessa tuo tunnissa. Mä oon sun ystävän kanssa rukoiltu Arsin kanssa jo pitkään, että sä parannisit sen, että pelastuksen vastaan, niin Arsi, ota pelastuksen vastaan, on esimerkki kaikille muille. Ota Herra Jeesus Kristus vastaan henkilökohtaisena pelastajana, tuu mun kautta taivaaseen. Ja maan päälläkin Jeesus voi parantaa kaikkia hänen mahdollista. Aamen.